lähestyttäessä tätä ensimmäistä kaarrosta näyttää siltä, että Tommi Ritala Tampereelta johtaa kilpailua ja hän on suuri ennakkosuosikki tähän kilpailuun. Hänen perässään on suuri joukko meloja, jotka siitä varmasti ottavat feesirikelmän kokoon ja näin osa melojista saa hieman helpotusta toisten peräaloista. Tommi Ritala on ottanut vakuuttavan johdon jo tässä vaiheessa ja loput melojat yrittävät parhaansa mukaan saada häntä kiinni sitten. Hyvä jätkät! Samaan aikaan tapahtumassa tuolla Hietaniemen edustalla. Kajakki-yksiköiden naisten sarja. Ja tuuli on tosiaan melko kovaa, että toivotaan melojille onnea tähän kisaan.